siis Limu. Ja mä oon Pimu. Ja me ollaan 11-vuotiaita parhaita ystäviä kautta parhaita kavereita. Ja ystävyksiä. Niin ja... Meidän oikeat nimet on Liina ja Vilma. Ja me ollaan 11-vuotiaita. Niin, mutta mä synnyin elokuussa ja Liina syntyi tässä kuussa. Joulukuussa. Niin, eli tässä kuussa. Niin mä oon pikkasen Liinaa vanhempi. Ja me molemmat ollaan vitosella. Ihan pikkasen. Niin sitten, joo. Me ajateltiin ottaa tähän aloitusvideoon vähän kysymyksiä. Niin... Ja meidän Instagram-nimet on... Siis meidän Instagram-nimet lukee tuolla alhaalla, käykää tsekkaamassa. Ja Vilman Snapchatin. Ja meidän musikaalinimet, ja käykää seuraamassa. Eiköhän... Tai me käydään siis nyt hakemaan kysymykset. Moikka! Moikka taas! Joo, eli me haettiin nuo kysymykset. Joo, ja mä voin vaikka aloittaa tästä. Onko poikaystävää? Mulla on, Vilma ei. Seuraava. Lonely. Sitten. Oh my god, sverkatkaa. Verkatkaa. Ei. Koska ei me haluta nyt ihan tähän. Mikä kysymys toi oli? Toista. Sitten mä sanon pussokkaa. Miksi te ehdotatte meille tällaisia kysymyksiä? Älytöntä! Seuraava kysymys. Kuinka vanhoja olette? 11. Me sanottiin just tässä alussa, mutta 11 vuotta vanhoja. Mitä söitte viimeksi? Mitä meillä oli koulussa? Viimeksi kai Me koulussa. syötiin äsken vähän pipariin. Mut mitä? Niin, pipareita. Mut koulussa me syötiin perunaa ja salaattia ja... Näitä ei ollut nyt ihan kauhean paljon, nyt oli vain tämän verran. Koska ei nyt yleensä niinku ihan alusruokaveissä. Me otettiin vaan jotain seasta, tai 5 otettiin. Mut toivottavasti te tykkäsitte tästä videosta. Ja mulla hän ensi videossa. Ja siis mulla on oma kanava, niin te voitte käydä Ja mulla. Niin, te voitte molemmat käydä kattoo meidän omat kanavat sieltä. Niin me linkataan ne sinne alas. Tai siis me linkataan meidän uusimmat videot sinne. Niin te voitte myös käydä kattoo niitä ja ehkäpä tykkäillä tai tilata tai kommentoida. Toki voitte tehdä sen tällekin kanavalle. Eli me jatketaan tätä, jos tää menestyy hyvin ja toivotaan, että te olette katsoneet